Elementti T on hyvin niin kuin nopeasti kasvanut ja myöskin on erikoistunut tilaelementtirakentamiseen, koulujen, päiväkotien ja palvelutalojen tekemiseen. Tämä kokonaisuus muodostuu siitä, että meillä on tällainen pienten yritysten verkosto ja sitä kautta tehdään sitten niin kuin yhdessä nämä tuotteet valmiiksi asti. Kun me tehdään tuote, niin me ajatellaan asiakasta, eli aina asiakasta varten tehdään näitä tuotteita. Tässä tapauksessa tuote on rakennus. Ja se rakennus pyritään tekemään niin, että se on siihen käyttötarkoitukseen sopiva, mutta täällä meidän rakentamistavalla myöskin se on muunneltavissa sen elinkaaren aikana. Sekä sitten se on varsin pitkäikäinen, että monesti koetaan, että tilaelementtirakennuksia tarvitaan vain muutama vuosi joku tilapäiseen tarpeeseen. Mutta tilaelementtirakennus kestää hyvin se 50 tai jopa 100 vuotta pitkää ja tehokasta käyttöä. Se, mikä palkitsee, niin ne onnistumiset palkitsee. Et silloin, kun asiakas on tyytyväinen niihin tiloihin, mitä me ollaan tehty, niin silloin me ollaan myös tyytyväinen, että me ollaan onnistunut. No, nyt kun katsotaan tätä Suomen rakennuskantaa, niin meillä on aika paljon 60-luvun rakennuksia, joissa on paljon ollut ongelmia. Sitten niitä on korjattu ja korjaamalla on saatu lisää ongelmia. Ja kyllä mun mielestä kannattaisi nyt kuntien ja päättäjien panostaa siihen, että tehtäisiin kunnollisia rakennuksia, ajatteltaisiin pidemmälle ja myöskin mietittäisiin sitä elinkaarta niin rakennusten kuin myöskin ihmisten osalta, että ne ihmiset saa palveluja rakennuksia sen mukaan, mitä elinkaarensa aikana tarvii ja mitä pidempään nämä rakennukset kestää, sitä paremmin me pärjätään tulevaisuudessa.